My boy. Meidän äiti tekeekin parempaa ruokaa kuin teidän äiti. Vapisen kauhusta. Sarabia, minä emme nähneet sinua Simban juhlissa. Minä ja Simban emme nähneet Sarabia. Varmaan lipsasi mielessä, että se leimistäs vilaam ravu. Kuninkaan veljenä, sinun piti olla kuningas Mufasa. Minä olin isoveljen, kunnes se kakallo syntyi. Se kakallo on minun poikani. Ja tuleva tus. Oi, kohentelen käytöstäni. I'm bringing sexy back. Minulle käännät sen päästä. The boys don't know how to act. Yeah. Oliko se haaskaa? Rauha, rauha. Mustalammassa joka perheessä, sir. Kaksi omassani. Sir. Katso, Simba. Kaikki mitä valo koskettaa, on kuolema. Wow. Kaikki mitä valo koskettaa. Entä tuo varjoisa paikka? Se on elämä. Et saa ikinä mennä sinne. Hold up.